Pyörii. Sattuiko? Ei. Hyvä poika. Ja pyörii. Arvaa, mikä minua kiusaa, Portia. Leipätontut. Kansantanhut veden alla. Minä. Vitsi. Rumat rikot. Mitä minä sanoin? Ja muikku. Sanokaa fromage. Hymyä ja tiaroita, tytöt. Hymyä ja tiaroita. Joo, siis tää on niin sun väris. No mut mä sanoin Loretalle, tiedätkö, kuiva liha vois olla sun juttus. Anteeksi, että myöhästyin! Voi ei!